Aivan. Me pelataan nyt Onnin kanssa Fortnitea. Ja jos te olette ihmetellyt, miksi niitä Fortnite ei ole tullut. Mä oon laittanut joskus tehnyt tänne Fortnite-videoita 2, mutta ne on mennyt pieleen, koska yksi ei kuvannut ollenkaan, mutta siinä kuuluu ääni. Ja toinen, kun mä laitan sen lataamaan, niin sitten se ei tullutkaan. Mutta nyt me pelataan Onnin kanssa kahdestaan Fortnitea. Ei tässä tule pitkää videoakaan. Mutta nähdään videon parissa sitten. Se on sitten sillä aikaa, heippa. No niin, nyt päästiin tähän kohtaan. Aloitan nyt tämän pelaamisen nyt, kun se tulee. Ei tässä varmaan kestä. Mut sitten me hypätään väliin nämä lataamisjutut, koska muuten tulee liian pitkä jakso. Ei tästä ole niin pitkää, koska molemmat pelaa ainakin yhden kerran. Viimeis kun oli noin Nuutti, siis Kirsi Virtanen, mun veli ja Timantti ja minä Onni. Niin silloin se kesti vähän liian kauan, niin silloin se video ei tullutkaan. Niin. Koska mun kaveri sanoi koulussa, että nyt niin video pitää olla 15 minuutin pitoisia, jos ei ole tiettyä juttua. Niin jos sulla on tosi paljon sä et ole laittanut mitään, niin silloin se on tullut kyllä. Mutta aloitetaan. Raskeita mereen. Hyppää sitä. Sitten ihan vai. Heti kun nyt toi lähtee, niin kannattaa hypätä. Miksi te kaikki hyppäätte mereen? Se on niinku... Hei, hyppää nyt tonne. Hyppää. Mutta mä tiedän mihin paikkaan hyppää. Mä tiedän, että on Tänne. Hyppää jo, Harri. Hyppää, Harri. Mä menen tuonne farmille tuolla noin. Kukaan muu ei varmaan tuu. Mä laitan Debroil glitcheri. Mä pääsen vähän viiteen. Stormkavin. Mä taidaan ottaa tuolta ne kaikki kamat ennen kuin käydään tuonne tulee. Ei se nyt ole. Saattaa tulla. Ainakaan kukaan ei ole vielä sun perässä. Heti joku ammuttiin riflen kanssa. Aina kannattaa laskeutua joskus talon päällä, koska talon päällä Ei tänne tuli joku. yksi henkilö. Miten se tänne päätyi? Se kuolee kohta. Miten niin? Mä saan ampua se. Näette. Onko se siellä? No sieltä tuli. Se on nainen sitten. Onko se yläkerrassa? Se on siellä talon päällä. Se on täällä. No niin, Onni kuoli, mutta Niin mä kuolin. sulla kesti vasta niinku varmaan 3 minuuttia. Se ampui sut. Se oli löytänyt. Nyt on naada voida. No niin, elikkä sit se on hetki. No niin, nyt tää on niinku lataustitussa. Ja sitten mä alan pelaamaan. Ja toivottavasti mulla ei kestä niin vähän aikaa, kun Onnilla kesti jotain 3 minuuttia. Koska minuutti meni siihen, kun tää latasi tätä juttua tai melkein. Mä oon nainen. Jyppii kai, hei. Älläkö move. Kiitos.
Mikä ongelma sulla on? Miksi mua yritetään ampua? Hei hei. Tyhmiä olette. Tässä ei edes kannata sit ampua. Eikä siinä väliä, koska sä et menetä kuitenkaan healthia. Etkä mitään. Kaikki varmaan hyppää taas tonne mereen. Hyppääkö kaikki mereen? Hyppääkö? Hyppää. Mä hyppään jossain vaiheessa.